No niin, hyvää iltapäivää omasta puolestani. Ja nyt mä yritän ehkä vähän puhua vielä käytännönläheisemmin kuin mitä tässä on nyt maalailtu aika isoja kuvia, mutta että ehkä pyrin nyt avaamaan teille muutamilla ajatuksilla sitä, että minkä takia olemme tässä tänään, minkälaisen prosessin kautta, mutta ehkä myöskin minkälaisten asioiden kautta. Mitkä asiat ovat johtaneet siihen, että tänä päivänä puhumme ja valtioneuvostosta torstaina tulee ulos sisäisen turvallisuuden selonteko ja sen muotoisena kuin se nyt on. Niin mikä on itse asiassa siellä taustalla oleva työ, missä aika moni teistä on ollut mukana jossain muodossaan? Ja mä toivoisin, että me kaikki nyt jollakin tavalla hahmotettaisiin se asia, että kun me puhutaan Suomen turvallisuudesta, me puhutaan Suomen sisäisestä turvallisuudesta ja tästä kokonaisturvallisuusnäkökulmasta, niin milloin oikeastaan alkoi tapahtumaan sellaista, joka pani meidät toimijat miettimään, että nyt on jotain muuttumassa sellaista, joka vaatii meiltä ihan uudenlaista toimintatapaa. Ja en tarkoita vain talouden alamäen alkamista, vaan tarkoitan niin kuin sitä, että milloin alkoi tapahtumaan jotain sellaista, joka pakotti meidät pohtimaan, että onko Suomen sisäisen turvallisuuden tilanne edelleen sellainen, että vanhan hallituksen tavoite, että me olemme Euroopan turvallisin maa, voisi toteutua, saati tämän hallituksen tavoite, että me olemme maailman turvallisin maa, voisi olla edes järkevästi tavoitettavissa. Niin oikeastaan meidän näkökulmasta, sisäasiainhallinnon näkökulmasta se työ alkoi meillä, kun ruvettiin puhumaan 2014 tulevaisuusselonteosta. Ruvettiin katsomaan 2013-2014 puolen välin tuloksia, meidän hallinnonalan tuloksia, meidän niin kuin näkökulmaa siihen, että millä tavalla indikaattorit, joilla seurattiin sitä, että miten Suomen sisäinen turvallisuus kehittyy. Tai millä tavalla, kun seurattiin, mitä tapahtuu järjestäytyneessä rikollisuudessa, mitä tapahtuu terrorismikysymyksissä, mitä alkaa tapahtumaan kyberasioissa, miten Suomen syrjäytymisen kehitys kehittyy, mikä on Suomen alkoholi- ynnä muiden kysymysten osalta Suomen sisäisen turvallisuuden tila. 2014 alkoi näkymään tiettyjä heikkoja signaaleja siihen, että nyt on tapahtumassa Euroopassa, tapahtumassa maailmassa jotain sellaista, johon meidän kannattaisi ja tulisi tarttua. Ja tulevaisuusselontekoa kun tehtiin, niin oikeastaan siinä 2014, kun tehtiin sitä selontekoa, ja kun meillä silloinen hallitus asetti parlamentaarisen työryhmän, joka lähti tarkastelemaan Suomen sisäisen turvallisuuden tilannetta, niin silloin alkoi näkymään ensimmäiset muutokset myöskin Suomen osalta. Mehän nähtiin ne ulkoiset muutokset. Silloinhan oli pöydällä Utöya oli tapahtunut, Husby-mellakat oli Ruotsissa, oli tapahtunut terroristi-iskuja eri puolilla Eurooppaa, mutta ei ollut vielä minkäänlaista näkökulmaa turvapaikanhakijatilanteen osalta. Kyberrikollisuus oli alkanut kasvamaan, Suomessa oli tiettyjä ilmiöitä sen osaltaan. Ja tätä työtä tehtiin silloin hallitusohjelman neuvotteluihin saakka ja siihen liittyen. Ja se oikeastaan mihinkä se, uskon, että aika moni tässä salissa jakaa sen, että silloin oltiin siinä tilanteessa, että kun saman aikaan kun toimintaympäristön muutos alkoi näkymään, ja se alkoi näkymään meidän ympärillä, se alkoi näkymään siinä vaateessa, ja siinä kun kuitenkin meidän kaikkien tavallaan perusviesti on ollut se, että Suomi ei pärjää yksin turvallisuudessaan, vaan me tarvitsemme toinen jokaista jäsenvaltiota, me tarvitsemme maailmanlaajuista yhteistyötä. Ja kun maailman ympärillä alkoi tapahtumaan, Suomessa alkoi tulemaan tiettyjä ilmiömuutoksia, meidän tietyt tunnusluvut alkoi, niin kuin, että alkaako ne menemään huonompaan suuntaan niin kuin peruspalveluiden kannalta suhteessa kansalaisiin. Ja se keskustelu, joka alkoi viriämään siitä, että pystytäänkö palvelemaan koko Suomessa, pystytäänkö tarjoamaan palvelut kaikille tälle, kun samaan aikaan vietiin aika julmettua sopeuttamisohjelmaa kaikilla turvallisuusviranomaisten puolella. Niin tämä herätti sen keskustelun silloin tulevaisuusselonteon osalta, jossa meillä kaivettiin käsiin Maslowin hierarkia. Se oli aika kova juttu, kun me ruvettiin keskustelemaan siitä, että onko Suomessa hyvinvointiyhteiskunnan tilanne sellainen, että me voimme turvata kansalaisillemme myöskin tulevaisuudessa, ja kun puhutaan 5, 6, 7 vuotta eteenpäin, sen perusturvan, jota meistä jokainen, sekä Suomessa olevat kansalaiset että Suomessa olevat yritykset tai tänne tulevat yritykset, haluaisivat kokea.
Ja että ollaanko me niin kuin, onko olemassa semmoisia pieniä indikaatioita, jotka alkaa ohjaamaan niin kuin tätä väärään suuntaan tai alkaa tapahtumaan vääränlaista kehitystä. Ja musta Ilkka Salmi totesi hyvin tuossa alussa, että Suomi on tällä hetkellä hyvässä tilanteessa. Siis meidän turvallisuustilanne on ollut hyvä. Me ollaan varmaan siinä ykköskategoriassa. Ilkka puhuu aamulla tuolla, että on monen kategorian EU-maita. Niin me olemme ehkä siinä ykköskategoriassa niin kuin Suomen turvallisena maana. Ja hyvin hoidettuna. Hyvin hyvällä hallinnolla, hyvällä viranomaistoiminnalla, hyvällä yhteistyöllä. Kokonaisturvallisuusajattelu niin kuin sitä niin kuin Euroopan eliittiä. Mutta oliko tämä murenemassa? Tai oliko tälle tulossa sellaisia elementtejä, että tämä alkaa murenemaan? Ja tätä keskustelua käytiin parlamentaarisessa työryhmässä. Eduskunnassa, eduskuntapuolueiden kanssa silloin, kun oltiin valmistautumassa edellisiin vaaleihin ja oltiin tulossa hallitusohjelmatilanteeseen. Meidän tulevaisuuskatsauksessa silloin luki tiettyjä toimintaympäristön reunaehtoja. Ja ne reunaehdot on aika selkeästi todettuna, jotka on tälläkin hetkellä meidän huolena ja meidän pöydällä. Et mikä on se Suomen tilanne? Ja se huoli niin kuin kasvaa tavallaan sitä myöten, ei sitä myöten välttämättä, että koko ajan resursseja pienennetään. Sekin on aito huoli, mutta samanaikaisesti tapahtuva toimintaympäristön muutos, samanaikaisesti tapahtuva haaste sille, että meidän tulisi muuttaa ihan oikeasti meidän toimintatapoja tässä Suomen maassa. Ja toimintatapoja myöskin suhteessa niin kuin meidän kansainvälisiin kumppaneihin, etsiä uusia toimintatapoja, kun ongelmat on niin monimuotoisia, kun ongelmat on niin erilaisia. Ei ole olemassa yksinkertaisia ongelmia, johon olisi yksinkertainen ratkaisu, vaan ongelmat on monimuotoisia, jotka vaatii ihan uudenlaista ajattelutapaa siihen, miten ne ratkaistaan. Ja nämä olivat ne kysymykset, jotka herätti meidän tulevaisuuskatsauksessa niin kuin monta pohdittavaa asiaa, kun mentiin hallitukseen ja hallitusohjelman tekemiseen ja virkamiehet teki sinne töitä ja kun nykyinen hallitus teki hallitusohjelmansa. Sieltä nousi esille, niin kuin, tavallaan se, täällä on noussut vahvasti esiin se upea juttu, että kaikki toivoo nyt, että me entistä enemmän tehdään yhteistyötä. Joka sektori. Viranomaiset, elinkeinoelämä, kolmas sektori, kansalaiset, KV-yhteistyö, kaikki tämä. Mutta jotta me voidaan tehdä yhteistyötä, niin kaikkien toimijoiden itse asiassa tarvitsee olla vahvoja siinä omassa kokonaisuudessaan huolehtia, ja tavallaan se täytyy olla käytynä läpi se kokonaisuus. Ja meidän huolihan alkoi nousemaan siitä, että pystytäänkö me hoitamaan se kivijalka. Ministeri aloitti täällä aamulla puhumalla kivijalasta. Kristiina jatkoi hyvin sillä, että siihen kivijalkaan kuuluu myöskin arvot. Ja se suomalainen hyvinvointiyhteiskunta ja suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tietyt arvot. Luottamus, avoimuus, siihen vuorovaikutukseen, siihen liittyvät kysymykset. Pystytäänkö me se kivijalka pitämään sellaisella tasollaan, että se vaikkapa se luottamus viranomaisiin ei ala horjumaan? Koska jos se alkaa horjumaan, niin silloin ollaan tilanteessa, jossa se kivijalka alkaa mureneen. Ja kun te äsken vastasitte tuolla siihen kysymykseen, että uskotteko te, että turvallisuustilanne heikkenee, niin miettikää, kuinka moni teistä vastasi, että heikkenee. Jokainen omasta näkökulmastaan, mutta mikä oli se syy, minkä takia te vastasitte niihin? Niin se on se, joka meidän pitää nyt kaivaa esille tässä jatkotyössä, että miksi me näemme niin paljon uhkia, joihin meillä ei ole ratkaisuja, jotta me voisimme taata sen turvallisen hyvän Suomen. Niin, että meidän turvallisuustilanne ei konkreettisesti heikkene. Ja nämä on niitä meidän isoja kysymyksiä, joilla lähdettiin tekemään sisäisen turvallisuuden selontekoa ja siihen liittyvää asiaa. Ja mehän lähdettiin, meillä on tämmöinen prosessiajattelumaailma, tai ei ketään kauheasti kiinnosta, mikälainen prosessiajattelumaailma meillä on, mutta perusasia on se, että me ollaan nyt tehty selontekoa, joka lähtee sen kivijalan pohdinnasta. Ja sen kivijalan pohdinnasta, jossa ensin on kuvattu, siinä selonteossa on hyvin vahvasti kuvattu toimintaympäristö ja siihen liittyvät muutokset. Ja sen vuoksi tässä seminaarissa esimerkiksi Ilkka oli täällä paikalla kuvaamassa yhtä toimintaympäristön muutosta, joka on yksi muutos. Mutta siellä selonteossa on hyvin vahvasti kuvattu myöskin, joka siis torstaina tulee ulos, siellä on kuvattu myöskin toimintaympäristön muutos suomalaisessa yhteiskunnassa. Musta on ensiarvoisen hienoa ollut, että tänään täällä on noussut esille ne meidän suomalaisen yhteiskunnan haasteet, jotka meillä on ollut ennen mitään turvapaikanhakijatilanteen kriisiä, jos sitä kriisiksi voidaan sanoa. Meillä on ollut syrjäytymisongelma, meillä on ollut ne yksinäiset sudet, meillä on ollut alkoholin väärinkäyttöä niin paljon, että niin kuin täällä nousi esille, että se aikaansaa todella isoja ongelmia tässä yhteiskunnassa, se aikaansaa pelkoa. Meillä on sitä koulukiusaamista, meillä on monenlaisia omia ongelmiamme, mutta sitten siihen päälle on nyt sitten tullut nämä turvallisuus, niin kuin tavallaan
kovan turvallisuuden haastavat asiat, terrorismi, hybridikysymykset, kyberit, kaikki nämä asiat, jotka on niin kuin vyörymässä Suomeenkin. Niin miten me tavallaan tämä kokonaisuuden kanssa pärjätään? Ja turvallisuusympäristön kuvaus meidän selonteossa lähtee nyt juuri siinä, että me ollaan kuvattu ne meidän viranomaisten näkökulmasta. Millainen toimintaympäristö meillä on tässä tilanteessa, turvallisuusympäristö, mitkä ne keskeiset uhat siellä on ja miten me näemme, että nykyiset turvallisuusviranomaiset, turvallisuustoimijat pystyvät vastaamaan siihen. Ja ehkä se, että me lähdimme, silloin kun me tätä selontekoa lähdettiin tekemään, niin me lähdettiin siitä, että meidän tulee nähdä myöskin se realiteetti. Ihan niin kuin ministeri totesi aamulla, meidän niin kuin perusvire on ollut se, että jotta tässä yhteiskunnassa säilyy luottamus viranomaisiin, niin meidän on oltava ehdottoman rehellisiä, ehdottoman avoimia, puhuttava asiat suoraan, sanottava niin kuin ne on, pelottelematta. Ja saavutettava luottamus sillä, että me olemme avoimia, vuorovaikutuksellisia, kohtelemme toinen toistamme aina samalla tavalla tilanteessa kuin tilanteessa, hoidamme tämän, niin kuin nämä asiat tavallaan sillä pohjalla niin hyvin kuin voimme. Ja selonteko on lähdetty rakentamaan ihan siltä samalta pohjalta. Lähdetty rakentamaan siltä ajattelumallilta, että millä tavalla tämä suorituskyky, joka meillä tällä hetkellä on viranomaisilla, niin mitä me sillä saamme aikaan suhteessa niihin toimintaympäristön niihin haasteisiin. Ja siihen tilanteeseen, että meillä on hyvä turvallisuustilanne tällä hetkellä, jossa näkyy pientä laskua. Selonteossa on nostettu esille myöskin ne kohdat, missä näkyy jo, että me emme ihan enää ole niin samalla tasolla kuin aikaisemmin. Ja sittenhän me haastetaan suomalainen yhteiskunta, suomalaiset poliittiset päättäjät, Suomen niin kuin toimijat, että mihinkä asti me haluamme, että tässä asiassa niin kuin mennään siinä kivijalassa, jossa me nyt puhumme siitä, että annamme meidän turvallisuustoimijoiden sopeutua liian pieneksi tässä suomalaisessa yhteiskunnassa. Annammeko me sen? Me voimme sen tehdä. Me ollaan aika niin kuin raadollisia tuolla sisäasiainhallinnossa, että kun käsky käy, niin käskyhän toteutetaan. Ja me nyt kysytään, mikä se käsky on. Se on ehkä se meidän iso kysymys ajatellen siitä meidän tätä resurssointia. Mutta toisaalta me ollaan hyvin vahvasti nostettu esille niin kuin se, että tässä kokonaisuudessa tämän selonteon aikana nostetaan esille asioita, joihinka ratkaisu voi olla ihan uudenlaisten toimintatapojen käyttöönotto, ihan uudenlaisten rakenteiden muokkaaminen, ihan uudenlainen digitalisaatio, ihan uudenlaiset ajattelumallit ja ennen kaikkea uudenlaiset toimintatavat. Me ollaan paljon puhuttu siitä, että mikä tämä tulevaisuus, minkälaiseksi tämä meidän maailma niin kuin on menossa näiden ongelmien, näiden haasteiden, näiden kysymysten osaltaan? Ja mikä se meidän tulevaisuus on? Ja jos nuo pallukat nyt yhtään kuvastaa sitä niin kuin Suomen nykytilannetta, sitä meidän tilannekuvaa tällä hetkellä, jossa siis tilannekuvan ydin on se, että Suomessa on hyvä turvallisuustilanne. Meillä on ensimmäisiä oireita siitä, että ihmisten turvallisuuden tunne on heikentynyt. Tekin vastasitte aivan samalla tavalla. Joku mietityttää, jossain on jotain, joka meidän tunne-elämään vaikuttaa. Ja viime syksyhän vaikutti monelle todella pelottavasti. Ja ihmisiä pelotti ja pelottaa. Ja se on todellinen se tunne. Meillä on ensimmäisiä indikaatioita siitä, että meidän tietyt tunnusluvut alkaa laskemaan. Täällä ministeri nosti esille sen, että me keskustellaan siitä, että kuka tekee priorisoinnin missäkin asiassa. Tekeekö sen hätäkeskuspäivystäjä, joka vastaa 112? Hän joutuu sen tekemään, jos hän ei ehdi vastaamaan, niin hän tekee sen tavallaan siinä samalla. Vai tekeekö sen sitten se hälytyspartio tai se toimija, joka lähtee sinne, jos ei ole tarpeeksi käsiä? Tehdäänkö se liudentaen vai tehdäänkö se tietoisesti? Ja miten meidän lainsäädäntö siihen suhtautuu? Tänä aamuna olemme puhuneet normien purusta, sujuvoittamisesta. Mitä me voimme tehdä? Me nostetaan selonteossa esille myöskin sen tyyppisiä kysymyksiä, joka on yksi tämän hallituksen isoista kysymyksistä, että miten me voimme myöskin sujuvoittaa tiettyjä asioita myöskin tässä turvallisuustoimijoiden kentässä. Ja ne on niitä asioita, jotka me nostetaan täällä suorituskyvyn kehittämisen osalta esille. Ja haemme sitä, että mitkä ne on täällä tulevaisuudessa ne uudet toimintatavat. Tänään on hyvin noussut esille keskinäisriippuvuus, raja-aitojen kaatumiseen liittyvät kysymykset, kansainvälisyyteen liittyvät asiat, siihen liittyvät asiat, koko tämä kokonaisuus. Meillä on paljon asioita, jotka meidän on mahdollista tehdä toisella tavalla. Mutta ehkä meitä suomalaisia viime syksy tai ainakin meidän hallinnon alla ihmisiä ja valtioneuvostossa toimijoita hyvin opetti se turvapaikkahakijatilanne. Me osattiin toimia yhdessä, muuttaa ja muokata toimintatapojamme. Mutta osataanko me tehdä sitä pidemmällä tähtäimellä? Pystymmekö me viemään sen muutoksen nytkin tästä eteenpäin?
jolla me pystymme osaltaan vastaamaan sitten siihen tilannekuvaan, jonka itse ainakin toivoisin, että olisi tämäkin seminaari osaltaan toisi esille sitä, että meillä olisi yhteinen tilannekuva. Ja selonteossa on aika paljon pohdittu nimenomaan sitä tilannekuvaa. Ja mä toivon, että kun se ulos nyt tiistaina tulee, niin te otatte sen käteenne ja luette ja lähdette niin kuin kattoon, että jaatteko te sen tilannekuvan. Ja tämän tilannekuvan tavallaan jakamisen kautta, kun sitten alkaa se sisäisen turvallisuuden strategiatyö, jonka kautta tämä tilaisuus on meille hirveän tärkeä siinäkin mielessä, että nyt te olette kaikki haastanut meitä yhteistyöhön. Mutta siihen yhteistyöhönkin pitäisi löytyä, Pianoora sanoi hyvin, että ei se auta, että kuullaan, jos ei pääse osallistumaan. Mutta millä me osallistetaan ja saadaan osallistumaan ja löydetään innovatiivisia tapoja tehdä sitä työtä niin, että me päästään uudenlaiseen toimintatapaan, sitoutuneeseen yhteistyöhön kaikkien toimijoiden välillä. Ja tämä on se työ, joka lähtee nyt, kun selonteko tulee ulos torstaina, niin sen jälkeen lähtee organisoituminen sisäisen turvallisuuden strategiatyöhön. Ja se ajattelumaailma menee niin, että siellä Maslowin hierarkiassa siellä on se pohja, joka meidän pitää nyt saada pysymään kunnossa. Me oikeasti väitetään, että jos Suomessa ei ole tarpeeksi poliisia, rajamiehiä, pelastusihmisiä, hätäkeskusviranomaisia, tullin, oikeushallinnon ihmisiä, niin silloin putoaa jotain sellaista tämän yhteiskunnan pohjalta, jonka varaan pitäisi pystyä rakentamaan sitä muuta. Ja tämä on se meidän niin kuin se ajattelumaailma. Sen mä toivon, että panelistit haastaa, onko se näin vai eikö se ole näin. Mutta siltä pohjalta tämä on rakennettu. Ja nyt sitten tämä jatkotyö tavallaan lähtee siitä ja haastaa meitä siihen, että meidän tulee aidosti ymmärtää, joka me varmaan, mä uskon, että me nyt omalla hallinnonalallamme turvapaikkahakijatilanne meidät haastoi siihen, että se on ihan, kuulkaa, ihan oikeasti mahdollista Suomessakin tehdä asioita jollain toisella tavalla kuin ennen on tehty. Se on mahdollisuus, mutta meidän pitäisi olla valmiita siihen. Ja silloin kysytään, ei kysytä sitä, kenen asia tämä on tai onko tämä näin. Kysytään, kyllä toimivaltuudet pitää olla äryttömän hyvin kunnossa, mutta pitää olla valmis hakemaan niin kuin ihan toisenlaisia toimintatapoja. Ja myöskin tämä koko tämä automatisaatio ja kaikki sujuvoittamiset ja kaikki nämä, niin taloustilanne on niin huono. Ei tämä jengi kauheasti lisää rahaa ole saanut, vaan päinvastoin. Ja turvallisuustilanne muuttuu. Meidän pitää löytää uusia toimintatapoja, mutta me väitetään, että meidän pitää myöskin saada rahatilanne pysymään sellaisena, että me voidaan hoitaa tämä hommamme, se 24/7 toiminta ja se täällä perään kuulutettu ennaltaehkäisevä työ. Ja se me tarvitaan. Kiitoksia.